No morjesta vaan kaikille. Se olisi Kuusankoskelle meneminen tänään. Koska Kuusankosken vanhalla torilla on katuruokakarnevaali. Ja minä kattelin, että ketä siellä nyt on siellä katuruokakarnevaaleja näitä osallistujia, niin mun vanha tuttu Papa Smoker BBQ löytyy sieltä, niin nyt olisi viime viikon loppuun Elimäellä löytyy toi video kanavalta, niin kävin testaas barbecuen ruokaa, niin vedetään vähän samanlainen setti nyt. Mä oon testannut kerran papan, mutta vähän tälleen niin kuin nyt kun on niin kuin tuorees niin kuin muistis, että miltä se maistuu ja minkä arvosanan mä annoin sille, niin nyt tää sitten niin ei mitään, niin mennään sitten sinne karnevaaleihin tunnelmiin. Morjesta. Siinä on Kuusankosken kirkko ja tuolla on Kuusankosken vanha tori, missä tää tapahtuma tapahtuu, niin ei se mitään. Mennään hakee ruokaa ja syödään ja arvostellaan. Morjesta. Täytyy sanoa, että nyt näyttää äärimmäisen hyvälle. Toistan äärimmäisen hyvälle. Odotukset on tosi korkealla, tosi runsaat. Tosi niin kuin, just tää on mun juttu. Papa Smoker BBQ vaikuttaa tuolla Kanta-Hämeen suunnalla, Riihimäki, Lammi, Hoitti, siellä suunnalla. Ja kiertelee festareita Suomessa. Jotin kaksi tuotetta, täysin sama setti kuin Elimäellä viime viikonloppuna. Täysin samat hinnat, eli Brisket Burger, Black Angus, Brisket Burger, 15€. Ja toi Pulled Pork Burger, 13€. Vähän erilaiset setit. Katsotaas, minkälaista on. Se on hyvä, kun mä sanon aluksi, että täysin sama setti ja vähän erilaiset. Mä siis tarkoitin vähän erilaisella, että siis koostumus tässä tuotteessa. Sama tuote, Pulled Pork Burger, mutta vähän eri ainesosat. Kattokaa nyt, kattokaa. Siinä on sämpylä, Pulled Porkkii, talon majoneesia, BBQ-kastiketta, punasipulia ja maustekurkkuu. Olisiko siinä? Mut kattokaa tätä. Siis ihan älytön määrä Pulled Porkkii. Ja näyttää köhyvälle, näyttää. Tosta vielä. Tätä on se BBQ-touhu. Mun missiona on testata se varmasti tunnetuin barbecue toimija, eli JJ tossa. Varmaan viimeistään ensi kesää, mutta ai että, kattokaa nyt. Pulled Pork. Ai. Mut sitten, maistelemaan. No niin, tästä lähtee Papa Smokery Barbecue Pulled Pork Burger. Miltä tuo maistuu tuo? Heidän oma majo. Vähän tommonen niinku hapa. Sopii tosi hyvin. Tässä vaiheessa voin sanoa, että tää on ihan ensiluokkainen tuote. Hyvänmakuinen liha. Se tulee makeutta. Toi talonmajoneesi mun mielestä vähän taittaa sitä. Sit on maustekurkku, mitä me rakastan. Sanois me, että tässä on maustekurkku. Kai me sanon.
Coleslaw. Coleslavi. Se unohtuu. No. Ja mustuttaen tän loppuun. Nyt täytyy sanoa, että tää on ihan helvetin hyvä tuote. Jos mä annoin PPQ-pussin Pulled Pork Burgerille muistaakseni 8, niin mä annan tälle kyllä Papa Smokerille, niin 9+. Tosi hyvä suoritus, siis runsaasti mehukasta, mehevää Pulled Porkia. Sitten sieltä tulee se PPQ, Coleslawi, talon majoneesi, vähän semmonen, ei hapan, mutta semmonen, no ei mikään makeekaan, mutta semmoinen täydentää sopivasti. Tää oli oikeasti tosi hyvä juttu, mutta nyt seuraa se odotettu juttu. Papa Smokeri Barbecuen Black Angus Brisket Burger. Brisket tosiaan on naudan rinta, jos joku ei tiennyt. Minä olen muistaakseni ensikosketuksen briskettiin saanut tuossa viime vuonna, kun Grillitopo, tilatkaa Grillitopon kanava, jos ette ole sitä tehnyt. Grillitopo on ehkä universumin yksi hienoimmista ihmisistä, niin tuli kylää tänne Kuusaalle suurleuan luokseen ja briskettiä siinä sitten kypsenneltiin, oli maistuvaa. Mutta nyt olisi sitten Papa Smokerin brisket burger, minäpäs kaivan sen pikku hetki. Tosiaan tammisavu touhui on täälläkin. Tammisavusta ovat saaneet nämä lihat aatelointinsa. Kattokaa tätä ihan, anteeksi kirosana, ihan helvetin hyvän näköinen burgeri. Kattokaa nyt. Siinä on brisketti arvon kansalaiset. Muistaisinko minä nyt kerralla nämä ainesosat? Sämpylä, taitaa olla brioche. Sämpylä. Sitten brisketti, PPQ-kastiketta, talonmajoneesi, coleslawi, punasipuli, maustekurkku. Nyt taisi mennä kerralla putkeen. Erittäin hyvän näköinen siis. Kattokaa nyt, jos te rakastatte barbecue-touhuja, niin voiko tästä burgerin ulkonäkö parantua? Minä sanoisin vahvasti, että ei voi, mutta aina minä voin olla väärässä. Mutta sitten ei muuta kuin olisiko se maistelemisen aika? No niin. Sitten ei muuta kuin ääntä kohti. Että mikä naudan liha. Ai että. Kattokaa. On mureta. Ihan hajoa suuhun. Upea savu. On kyllä runsaasti tätä briskettiä.
Tuo makeus sopii tämän ihan täydellisesti, se taittaa tota. Naudanlihan suolaisuutta. Otetaan tuolta pieni niitti. Onko? Ei se tarkenna siihen, mutta semmonen. Tuota alkaa tuota kolea tulee. Mä dikkaan näissä burgereissa siitä, että nää ei oo niinku älyttömän vetisiä, ne PPQ-bussin burgereissa oli vähän se ongelma. Upea naudanliha, makeutta, upeita makuja. Yksi parhaimmista hampurilaisista, mitä minä olen ikinä syönyt mun elämässä. Tämä ihan helvetin hyvä hampurilainen. Se on siinä. Upea naudanliha. Murea, mehukas. Naudanlihan karakteri tulee. Fantastien savu. Lihaa paljon. PPQ. Koleslavi jäi vähän niin kuin taka-alalle, mutta ei se haittaa. Sieltä tuli makeutta. Maustekurkkuaateloita, että mä tykkään maustekurkkuhässäköistä aina. Mä annan Papa Smoker, Papa Smokery Barbecue, Black Angus Brisket Burgerille 10+/10. Ihan helvetin hyvä hampurilainen. Mä en tajuu, miten voi olla näin hyvä hampurilainen. Kaikki toimii. Ja siis toi talon majoneesi, se on siis semmonen niinku vähän happaan. Vaikea kuvailla sen karakteri, mutta tosi hyvä. Tosi hyvä. Siis kaikki toimii. Kiitos, Papa. Mulla on ensi vuoden tavoite testata, että pärjääkö JJ näille. Hyvää on kuullut, mutta katsotaan ensi vuonna sitten. Ehkä. Mutta tää oli Kaasunkosken, Kuusankosken katuruokakarnevaalit. Tää video tulee nyt heti tänään torstaina ulos. Niin tää katuruokakarnevaali jatkuu Kuusankosken vanhalla torilla huomenna perjantaina 20. syyskuuta. Menkää Herra Jumala, siellä on kaikkea vohvelia, tairuokaa, barbecue-hommaa. Siellä on, sanoin jo vohveli. No, ei se mitään. Mutta jatketaanko? Mie jatkan. Moi moi. Jälkkäriksi vähän belgialaista vohveliä. Perinteistä liege, miten se lausutaan, liege. Vohveli ja kermavaahto ja vähän belgialaista suklaata. Oli meinaan makea annos, mutta oli kyllä hyvän makunen. Suosittelen tätäkin.
sen verta paljon tuota vohvelia syödessä alkoi kiinnostaa tämä possumeininki, että otetaan vielä vartaassa.fi-testiin. Kiitos Kuusankosken katuruoka. Karnevaalit. Tosiaan menkää nyt. Siellä on kaikkea, kaikille kaikkea lähestulkoa. Mutta ihan tämmöiseksi niinku jälkiruoksi me otin vartaassa.fi niin tämmöisen maistiaisannoksen. Siinä on possuu. Sitten on 3 kastiketta. Siinä on Classic PPQ, Smoky Apple ja Cherry Cola. Tosiaan siellä on kokonainen possu pyörii vartaassa ja silleen se on vastuullisesti kasvatettua urjalalaista paijan possua, että possulla on ollut, ei ole mitään tehotuotettua semmoista juttua, joka on hyvä asia. Mutta eipäs olla nyt maistelee herkullisen näköistä. No niin, sitten alkaa. Otetaan ihan ilman. On mureta. Ei jää. Sitä lakee. Maistellaan. Tää on varmaan smoky apple. Kyllä. Tosi vahva omena. Pientä savusuutta. Mut ihan vähvaa. Tosi kiva. Sitten tää on Cherry Cola. Ootakas nyt. Ei kun tää on siis, tää on Classic PPQ tietenkin. Tässä on nimittäin vahva, oikee kolainen tämä. Siis tästä tulee mieleen jotenkin mulle niinku, kun me ei ole rommikolaa tai jallukolaa. Tosi kiva. Sitten klassikkia vielä. Oh. Se tulee se makeus. Oikein klassinen barbecue. Mihin järjestykseen sä laittaisit noi lipit? Ehkä... Vaikea sanoa kyllä. Kaikista jopa mie tykkäsin tosta Cherry Colastakin. No ehkä se menee kuitenkin vika. Mä sanoisin Classic PPQ, Smoky Apple ja Cherry Cola. Tää on... Mikä? Siellä roikkuu joku kilikello. Tää on tehty yhteistyössä tää vartassa.fi niin Mattila Brosin, eli veljekset Mattila, tunnettu ylöjärveläinen lihanjalostaja, niin... Ja sitten poppamies. Rampiainen haluu tulla mun annokseen kohta. Mutta ei siinä mitään, niin menkää testaamaan. Menkää testaamaan näitä ruokia. Meillähän nyt tekee töitä välillä. Morjesta. Kiitos kaikille, moi.